Heippa! Huhu, mä taas. Hei, konstaapeli Tööttööt! Joo, ei. Vaan konstaapeli Hops, ja mulla on asiaa liittyen yhteen rikokseen. Ryöstikö joku sun lempi liikennekartion? En ollut mä. Hei, porkkana, sä herätät vauvan, mulla on töitä. Tää on tärkeä juttu, ja etkä sä sen 10 voi vähän myöhemminkin tienata. Ha, mä tienaan kuule 200 päivässä, pörrö. Ja mä oon tehnyt töitä joka päivä 12-vuotiaasta. Aika on rahaa, hyppä pois. Kato ees tätä kuvaa. Sä myit herra Ottertornille mehutassun. Tunnetteko Mä tunnen sitä? kaikki. Mä tunnen myös lelukauppiaita. Ja niillä olisi töitä pehmopupulle eli kiipeislaatikkoa siitä. Selvä, vaikeamman kautta siis. Löit sen rengaslukon vaunuihin. Nicholas Wild, sut on pidätetty. Mistä? Oliks mä tuuhumo? Veronkierrosta. Joo, 200 päivässä, 365 päivää vuodessa, 12-vuotiaasta sä oot nyt 32-vuotias, eli 1 460 000 luulisin, koska mähän on vaan tyhmä pupu. Mutta meiltä sojuu luvut. No silti, sun viime vuoden verotietojen mukaan sun tulot oli 0. Ja valitettavasti virallisessa asiakirjassa valehteleminen on vakava rikos. 5 vuotta linnaa. No, sun sana mun sana vastaan. 200 päivässä, pörrö. Ja mä oon tehnyt töitä joka päivä 12-vuotiaasta. Ei kun sun sana vastaan. Jos sä haluat tän kynän, auta mua etsimään tää kadonnut saukkoparka tai pääset myymään sun mehutassujas vankilan ruokalassa. Näin tätä pelataan, kulta. Se huijas sua. Se huijas sua kunnolla. Nyt kun sä oot jepari, niin sä tarvit tän. Hauskaa lättäjalkailua. Ala puhua. Mä en tiedä missä se on, mut mä näin minne se meni. Hyvä, menoks. Se ei oo mikään sopiva mesta söpölle pupulle. Älä sano söpö, tuu kyytiin. Selvä, sä määräät.